Ja kannattaa tulla kuuntelemaan kappaletta, jossa pianisti hieroa kolikoita ja plaraa seteleitä. Tämä on siis kappale, jossa on tavallaan tietyllä tapaa tämmöinen niin kuin, ikään kuin vähän tämmöinen tekstuaalinen tausta liittyy näihin yleensäkin kulutukseen ja filosofiaan sen takana. Se juttu mikä tästä on kuitenkin se, että nämä on niin kuin instrumentteja sit loppujen lopuksi nämä tavarat, mitkä on tässä mun ympärillä. Eli sitten kuitenkin viime kädessä oleellista ei ole se, että mä rämpylän rahaa tai soittelen viinipulloa tai vaikka viinilaseja tai muovimukia, vaan se, että ne on kaikki objekteja, jotka tuottaa tietynlaisen äänen